The Hive, se tarkoittaa pesää. Se on vähän niin kuin perhiläisten pesä. Mennään katsomaan, minkälainen pesä täällä on. Sitten on jo tämmönenhän se on. Tässä on nämä samat viholliset. Mä mietin, että pitäisikö vähän jos tekisi tätä mielenkiintoisemmaksi, niin ottaisi tuolta DMC:stä noin. Ne värikkäät viholliset, ne oli musta hauskoja. Laitetaan ne tähän näin. Tulee vähän vaihtelua. No niin, uusi yritys. Vähän special force sit meni siellä ja spam is what is what's for dinner. No niin. Tässä on taas hienoa tällaista avointa set pieceä tarjolla. Eri suuntiin voi edetä kätevästi. Hirveä määrä kaikkia otuksia tulee vastaan. Ja niitä voi myös öllittää aika kätevästi, kun pyörii vaan ympäri tässä näin. Tää on kunnon Circle Strafing Arena. Täällä voi pyöriä ikuisesti ympäri. Kaikkien ympäri voi pyöriä. Se on aina kova. Ja tuolla jääzomppari. Toi oli oikeesti jäässä. Toi ei ollut vaan jäätynyt lihanpala, vaan se jätti jälkeensä tollaista ihme hallaa. Ja nyt alkaa sitten taas tää, ensin kun tää oli mielenkiintoinen, niin nyt alkaa sitten taas tää avainjahti, jossa pitää mennä monta samanlaista paikkaa ja yrittää löytää jotain tylsiä nappeja. Jaha, tohon tarvii punaisen. Aika pieni kenttä, jos tää on koko tää kenttä. Toivotaan, että se on pieni kenttä, koska mä ehkä haluaisin jo päästä nää läpi. Ja tohon ei sit tietenkään voi kiivetä taas. Miksi ei? Lisää erittäin epämiellyttäviä portaita. Nappi. Kaikki tietää sen laulun, että yhdet portaat vie ylöspäin ja toiset vie alaspäin. Ja yhdet huvin vuoksi ei minnekään. Nää portaat ei vie minnekään. Paitsi että tuolla olisi ovi kyllä, mutta... Mutta nämä portaat ei johda sen luokse. What?
Okei, sininen avain. Kiitos. Mihin käy sininen avain tuonne? Mut miten tonne ylös pääsee? Täällä mä kävin jo. No. Täällä on kyllä, nää on kyllä kans semmosia portaita, jotka ei kyllä johda mihinkään minään päivänä. Ja tänne vaatii punaisen avaimen. God damn it! Tuolla on punainen avain, miten mä pääsen sinne? Niin, no sinisellä, mutta kun tonne ei pääse. Teleportilla. Tonne pitäisi päästä. Pääsenkö jos mä juoksemalla sinne? Jos mä otan täältä kovan vauhen ja sit ovi menee kiinni mun nenän edessä. Noniin. Sitten punainen ovi. Tää on outoa, koska tää alkoi tosi hauskasti taas, että oli paljon tekemistä, mutta nyt näissä ei ole mitään tekemistä. Pitää vaan juosta ja etsiä nämä avaimet silleen sen jälkeen, kun sä oot tyhjentänyt tän kentän. Hyvässä Doom-kentässä niin tää avaintenjahti tapahtuu siinä vihollisten niin kun, metsästyksen välissä silleen, niin kun, että pelaajalla on jotain tekemistä. Mut näissä kentissä ensin sä tapat kaikki viholliset ja sit sä etit nämä avaimet sitten, kun hommat on jo hoidettu. Se on vähän tylsä niinku tapa hoitaa tää. Mitä nyt mulla on? Sitä paitsi nyt mulla on kaikki avaimet jo. Pitäis päästä minne vaan mä haluan. Missä se viimeinen paikka oli, mihin piti mennä? Ai niin, ja tuolla olisi muuten nappi, mitä me ei ole käyty painamassa. No nyt, se olisi vaan tarkoittanut, että nyt tuohon tuli portaat, okei. Okei, no mutta me käytiin jo tuolla. Se pitää mennä tuolla teleportilla tonne ylös vissiinkin. No niin ja siellä on exittiä. Aha. Okei, pikkasen imppejä täällä näköjään. Sinisiä, punaisia, impin rukkia kannan kädessään. Ei siinä ollut mitään järkeä. Yksi hyppelee tuolla, minne sattuu.
on kirjava kasa eri värisiä imppejä siellä. Ai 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 ai. Olisikohan toi musta imppi nyt jossain vaiheessa kuolla? Ei se halua nyt näköjään kuolla. Siitä tuli nyt tän pelin loppuvastus meille. Ja täällä on myös pinkki tommonen. Mankybus. Se on pinkybus. Toi ei vaan kuole nytte. No, olisiko raketin heittimellä mahdollista saada se? Se voi olla noin voimakas nyt yksi imppi tuolla. Maailman vahvin imppi. Se vaikka suoraan osuu siitä päin pläsiä, niin ei se vaan delaa. Multa loppu kaikki panokset taas. Nyt se taisi vihdoinkin kuolla, huhhuh. No 5 terveyttä sit jäljellä vielä. BFG, no niin, kiitoksia. Mikä ihme? Pinkki helvetti siellä on käynnissä. Hassua. Yellow Mankubus olisi vielä siellä jäljellä. No nyt sitä ei ole enää siellä jäljellä.
Keltainen on aika hidas. Mutta ilmeisen voimakas. Ei, nyt mä putosin tänne. Miten täältä pääsee pois? Kuolemalla vissiin, no ei vielä annetaan terveyttä ja aseita. Tuleeko täällä vielä joku loppuvihollinen? Tulee kuin hyvinkin. Mikä helvetti toi on? Wow, what the fuck is that? Joku ihme valkoinen kyberdemoni, joka on hyvinkin kummallinen. Tai joku lumikyberdemoni kenties. Lumidemoni. Mene pois, lumidemoni. Ai, se antaa lumipesua. Tää on mitään bonareita, eipä oo. No sinne meni. Huhu. Lumimies. Mitä nyt me ollaan? Ei, nyt me ollaan takas täällä. Ei. Mitä me täällä tehdään nyt? No tuolla piti olla exitti, mutta siellä ei ollut exittiä. Olisikohan siellä nyt sitten eksitti? Miksi tää kenttä jatkuu edelleen, vaikka me päästiin loppuvihollinen läpi? Nyt mä en tajua. Mä sana lässähtää tää tunnelma, kun nyt äsken oli kova pomotaistelu silleen jes. Mä pääsin pomon läpi ja nyt yhtäkkiä sit niinku, what? Pitääks mun taas vielä etsiä joku yksi nappi jostain vai mitä ihmettä? Ärsyttävää. Mä oon vaan tää sama paikka nyt uudelleen läpi vielä. Ei täällä ole enää mitään. No en mä nyt tajua. Mitä tää pelleily nyt oikein on? Ihan sama. Sovitaan, että mä pääsin tän kentän läpi, kun mä voitin jo sen loppuvihollisenkin, come on. Onks täällä nyt mukaan jotain tekemistä jossain vielä? Ei täällä oo edes mitään niinku uutta enää missään. Kaikki on tehty jo, kaikista napeista on painettu. Onks täällä on joku teleportti? Ei kun se on se teleportti just sinne äskeiseen paikkaan. Ei täällä oo mitään enää. Ehkä tässä on vaan joku bugi, että ei loppunut. Ehkä tän piti loppua tähän kohtaan, mutta nyt se ei loppunutkaan.
En mä tajua. Moi moi kenttä! Hei hei kenttä! Moi moi! Hei hei! Kuit. Ristiriitainen fiilis, koska tossa oli ihan intensiivinen lopputaistelu ja ihan mielenkiintoista arkkitehtuuria taas, mutta joku siinä mätti, että ei, en mä tiedä. Siinä ei ollut niinku flow, siinä ei niinku flow mennyt sille ihan kunnolla. Et se vähän tökki. Mutta nyt me ollaan käyty läpi joka ikinen Christian Kleen hylätty kenttä ja siinä samalla tuli tutustuttua mielenkiintoisiin modeihin. Erityinen suosikki oli tuo monenvärinen hassuttelu. Oli siellä myös muitakin. Se yksi oli todella hassu kanssa. Mikähän se oli? Se taisi olla Legendary Doom nimeltään. Siellä oli ihan kaikkea jousipyssyjä, lentäviä zomppareita ja lehmämies tietysti. Vanha ystävämme lehmämies. Ainoa mistä mä en tykännyt oli rokettiimppi, joka aina ampuu raketin naamaa ja sitten kuolema on välitä. Mutta voin siis suositella seuraavia modeja. Legendary Doom ja Colorful Hell. Ja siinä oli myös semmoiset Champions modit ja jotain tollasia noin. Eli mistä tuli tollasia erikoisia. Se taisi olla esimerkiksi se viimeinen siitä Championsista se valkoinen lumidemoni. Mutta nyt minä menen tekemään tänään jotain hyödyllistä ja flunssakin tässä näin tuntuu vähän pahenevan taas, että sanon teille, että kiitoksia seurasta ja nähdään taas jossain toisessa lähetyksessä. Hemppäkanava päättää lähetyksen täältä tähän. Moi moi!